Tervetuloa uuteen videoon. Tää on vähän viilettää vesi. Tää on olevinaan kylmä allas. Ei tää nyt jääkylmää oo, mutta nyt vihdoin Q&A. Mä lupasin tän mun Miksi lähdin Japaniin YouTube-videolla sen videon kommenteista. Vastaan nyt teidän kysymyksiin, tykätyimpiin kommentteihin. Siellä oli paljon samankaltaisia kysymyksiä, siellä oli paljon tyhmiä kysymyksiä, siellä oli paljon hyviä kysymyksiä. Niin vastaan nyt niihin mun mielestä tärkeimpiin ja merkittävimpiin kysymyksiin. Ja aloitetaan saman tien Teresa Lehtosen kysymyksellä. Jos some ei tuota tarpeeksi, niin minkälaista työtä olet ajatellut tehdä ja onko se maa Japani, jossa ajattelet tätä tehdä? Sehän se onkin se ongelma. Et ei mulla oo mitään työtä mielessä, mitä mä haluaisin tehdä. Ei oo mitään muuta työtä kuin tää somen tekeminen, mitä mä haluan ja nautin, kun mä teen sitä. Et se on vähän rankkaa alkaa miettiä jotain työtä. Niin kuin en mä näe itteni jossain toimistolla, en mä näe itteni jossain kassan kaupalla, en mä näe itteni jossain rakennustyömaalla. Ei mulla oo tommoista niinku intoa lähteä tommoseen duuniin. Ei tommonen kiinnosta mua. Tää kiinnostaa mua ja se on se rankka osuus, että jos tää ei nyt, tai tällä hetkellä ei oo tuottanut tarpeeksi tähänkään mennessä, niin mitä sit lähtee tekemään. En oo miettinyt näillä näkymin, se ei tule Japanissa, mutta en oo niin yhtään miettinyt, että miten se saattaisi olla, koska ei oo mä en näe mitään muita vaihtoehtoja tällä hetkellä. Mutta jossain vaiheessa on pakko alkaa miettiä muitakin vaihtoehtoja. Teresa laittoi vielä, että katson mieluummin sisältöä, joka on fresh kaikin puolin eikä niin laskelmoitua. Uskon kyllä, että kanavasi lähtee nousuun aivan varmasti. Tuli paljon muuten kommentteja tuohon videoon. Paljon mukavaa asiaa ja luettavaa, niin kiitos kaikille, jotka kommentoi mukavia juttuja. Mutta toivotaan, että kanava lähtee nousemaan. Yrittänyt oon pitkään, mutta aina ei voi onnistua, vaikka kuinka yrittää. Semmoista elämä on. Seuraava kysymys, Neltsu3157. Millainen sieltä sun videoilla olisi sellaista, mitä aidosti haluaisit kuvata, inspiroi sua? Itse asiassa koen, että tästä videosta sai innostaa ihmistä enemmän irti kuin muista videoista. Veikkaan, että se voisi olla semmonen asia, mitä ihmiset kaipaa. Meinaan oppimaan silleen, kuka oot. Helposti kuvaa videota siitä näkökulmasta, että miten saa katsoja, mutta veikkaan, että saisi lisää houkutusta sun kanavalle, että ihmiset haluaa katsoa just sua, koska olet kiinnostava ihmisenä. En meinaa, että olet tylsä, vaan esimerkiksi tästä videosta tuli semmonen olo, että vitsit, oot fiksu ja samaistuttava. Siksi haluan seurata sua jatkossakin. Meikällä on nyt pitkään. Itse asiassa vastaan tuohon ekaan kysymykseen. Millainen sisältö sun videoilla olisi sellaista, mitä aidosti haluat kuvata? Alkuun, kun mä aloin tekemään somea, mä aloin tehdä paljon fitness-sisältöä. Mä haluaisin olla fitness-vaikuttaja. Sitten pikkuhiljaa mä tajusin, että Suomessa ei mun mielestä oo niin helppoa olla fitness-vaikuttaja. Se on tosi haastavaa, koska se yleisö on paljon pienempi. Ja sun pitää tehdä tosi... Niin kuin Markus Heinonen on mun mielestä tosi hyvä tekee fitness-kontsaa. Tekee mun mielestä Suomen parasta jopa iso inspiraatio fitness-contentin suhteen. Että se on tosi haastavaa ja vaikeaa tehdä fitness-kontsaa ja semmoista mielenkiintoista. Mutta se oli alkuun, mitä mä halusin tehdä. Ja motivoivaa kontenttia, niin kuin motivoida nuoria ihmisiä urheilemaan ja kehittämään omaa elämäänsä. Se oli alkuun, mitä mä aloin tekemään. Se intohimo tavallaan lähti sen suhteen. Ja tällä hetkellä mä haluan ehdottomasti tehdä matkakontsaa. Mä haluan kehittyä sen tekemisessä mielenkiintoisemmaksi, hauskemmaksi, paremmaksi, laadukkaammaksi, kauniimmaksi. Se on niin kuin tällä hetkellä se päätavoite. Mä nyt oon tähän mennessä vaan vlogaillut tosi kasuaalisti. Että pitäisi vaan panostaa siihen kontenttiin, näihin videoihin enemmän niin kuin laadultaan ja ajallisesti ja suunnitella niitä. Se on vähän viileätä. Niin niistä tulisi niin kuin oikeasti semmosia vielä parempia totta kai. Että tällä hetkellä tavoite kehittyä matkakontentin tekemisessä niin TikTokissa kuin YouTubenkin puolella. TikTokissa ei ehkä niinkään, mä en nauti kauheasti TikTokien tekemisestä, mutta on tuntunut pitkään. Varsinkin alkuun tuntuu, että niitä on tavallaan pakko tehdä, että saa näkyvyyttä. Nykyään mä en vaan ole jaksanut keskittyä siihen niin paljon. Ja sit sä sanoit vielä, että olisi kiva oppia musta ihmisenä, niin se on just asia, mitä mä työstän. Yritän työstää, koska mä en tykkää puhua yhtään tästä. Niin niinku, mulla on kavereita, jotka mä oon tuntenut puolet mun elämästä, niin he just tietää niinku mun sukunimen. Niin se on tosi huono piirre, se tulee aina esiin silloin tällöin. Tai sanotaan, että se tulee aika säännöllisesti esiin. Aina silloin tällöin puheenaiheeksi ystävien ja muidenkin ihmisten seurassa, mutta se on asia, mitä mä yritän työstää, mutta se ei ole vaan, että se lähtee sormiin napauttamaan. Se pitäisi oikeasti mun mielestä viikoittain työstää, että se niin kuin parantuisi. Ja se on semmoinen asia, mikä on oikeasti vaikea mulle puhua itsestäni
Ja sitten siihen vaikuttaa myös se, kun sä sanoit, että en koe, että oot tylsä tai vastaavaa, mutta kun musta tavallaan tuntuu, että mä en oo kauhean mielenkiintoinen ihminen, ja se on ehkä myös osa sitä ongelmaa, että sen takia mä en tykkää puhua itsestäni, koska mä en koe itseäni mielenkiintoisena tai hauskana ihmisenä. Ja se vaikuttaa siihen omaan ulostuontiin myös niin kuin kaverienkin kanssa, ei vaan somessa, mutta myös kaverien kanssa. Toivottavasti toi vastasi sun kysymykseen. Vähän kiertelin ja kaartelin, mutta otetaan seuraava. Kameleontilta tuli 4-vaiheinen kysymys, joten käydään nämä yksitellen läpi. Tämä oli nyt kysymys kautta toteamus. Hei, Japanissa 4 vuotta asuneena, lähes samanikäisenä annan näkökulman näihin Japaniin liittyviin asioihin. Ykkösenä on juokset ongelmisia pakoon tänne, moni muu on tehnyt niin ja se ei toimi. Tulet huomaamaan, että elämässä olevat ongelmat ei liity ympäristöön, vaan itseesi. Tää oli se pointti, yksi isoin syy, miksi mä lähdin Japaniin, että mä testaan, onko se ympäristö mun ongelma vai onko se ongelma minä itse. Niin kun, jos mä koen, että kun mä oon ollut täällä tarpeeksi pitkään, että mä oon nauttinut, kokenut, niin totta kai mä tuun kokemaan eri asioita, kun se elämä täällä on ihan erilaista. Mutta jos ne ihmiset ja ne asiat siinä arkielämässä mä koen paljon paremmiksi kuin Suomessa, niin eikö se silloin meinaa sitä, että se ongelma on just siinä ympäristössä. Ja sen mä halusin lähteä selvittämään. Totta kai mä en sano, että mä oon mitenkään täydellinen, musta on aika paljonkin vikaa. Mutta just, että jos mä en ikinä kokeile vaihtaa ympäristöä, niin saanko mä ikinä tietää, että onko ympäristössä vikaa vai onko mussa vikaa. Niin tällähän se selviää, sehän se onkin. Kakkoskohtana oli, kaikki tuntuu mahtavalta, kun olet turisti. Et ole asettunut alueellesi, vaan koet joka päivä uutta ja mielessä se on seuraava kohde. Luonnollisesti se on mahtavaa, mutta ei kannata unohtaa, että se ei jatku ikuisuutta. No se on ihan facts. Se on täysin facts, että tää jatkuu tällä hetkellä niin pitkään, kun mulla riittää säästöjä. Et se on siitä kiinni. Tää vesi alkaa olla kylmää. Mutta se on siitä kiinni, että totta kai kaikki jutut, mitä mä oon tehnyt tähän mennessä, tuntuu tosi mahtavilta. Mutta mä oon myös elänyt arkipäiviä. Mulla oli täällä Okinawassa on ollut monta semmoista päivää, että ne on vaan tosi arkisia, en tee mitään ihmeellistä. Sitten siellä Nosessa maaseudulla oli semmosia päiviä pääosin. Ja silloin musta on tuntunut tosi mahtavalta ja vapaalta. Mutta totta kai siihen vaikuttaa se, että siinä tulee olemaan päiviä jatkossa, että mä menen nähtävyyksiin. Niin tässä vaiheessa vaikea sanoa, miltä tuntuu oikeasti elää arkielämää Japanissa. Varmasti ihan erilaista kuin siihen vertaa, että joka päivä käy jossain katsomassa. Siitä on ihan oikeassa. 3. En ole varma ymmärsinkö oikein, mutta jos olet täällä etsimässä kumppania, eikä puhu paikallista kieltä, niin mahdollisuudet ovat aivan järkyttävän pienet. Alle 20% 18-24-vuotiaista kokee pystyvänsä tavalliseen keskusteluun englanniksi. Ja jos mä haluaisin lähteä matkustamaan deittailun mielessä, kumppanin etsintä mielessä, Japani olisi varmaan yksi viimeisimpiä maita sitä varten. Koska just toi on yksi iso syy, mutta myös suurin osa japanilaisista naisista, varmaan myös miehistä, harvemmin deittailee just ulkomaalaisia, varmasti just se kielimuuri on iso syy. Mutta mä oon myös kokenut, mä oon yllättynyt siitä, kuinka moni mun ikäinen ja mua nuorempi japanilainen mies sekä nainen puhuu englantia. Mä en sano, että ne puhuu tosi hyvää englantia, sanoisin, että puhuu helposti mua huonompaa englantia, mutta ne puhuu sen verran englantia, että pystyy ihan arkisella tasolla, niin kuin tosi perustasolla juttelemaan englanniksi ja kanssakäymään joku kanssa. Ja totta kai siihen tueksi saa Google-kääntäjän. Niin ei mua haittaa käyttää kääntäjää, joitain saattaa haittaa, mua haittaa. Ja mä oon yllättynyt, kuinka moni oikeasti puhuu semmoista perustason englantia, koska mulle sanottiin, ja kaikkialla netissä sanottiin, että tosi harva puhuu englantia, mutta kun näissä isoissa kaupungeissa just porukka puhuu englantia, Osakassa, Kyotossa ja näissä, totta kai täällä Okinawassa taas on ollut vähemmän sitä, mutta isoissa kaupungeissa se on ollut tosi paljon yleisempää, mitä mä itekin luulin alkuun. 4. kohta ei varsinaisesti liity Japaniin, mutta mainitsit, että kun kaverisi ovat opiskeleet, että itse olet tehnyt mitään, oot vasta 21, aivan helposti voit vielä palatessa mennä kouluun ja ottaa opinnot nollasta. Mä vihaan tota ajattelutapaa, että aloittaa jonkun uuden nollasta, että tavallaan luovuttaa sen suhteen, mihin on laittanut paljon aikaa. Niin kuin mulla ei missään vaiheessa ole ollut semmoista B-suunnitelmaa, tää on aina ollut A-suunnitelma, ja mä oon aina laittanut kaikki mulle tähän samaan koriin, ja se on myös tosi pelottavaa. Sitten sanoit, että mä oon 21-vuotias, mä oon oikeasti 24-vuotias. Et mun mielestä kaikki saa tehdä, kaikki löytää oman polunsa. Tosi monet myös menee opiskelemaan vasta myöhemmin, niin 30-vuotiaanakin. Mutta mä koen, että se on tosi, niin kuin musta tuntuisi ihan järkyttävältä mennä nyt opiskelemaan ja
pisimmillään mä valmistun 30-vuotiaana siihen ammattiin ja mä oon sillä, että okei, nyt pääsee työelämään tekemään oikeasti rahaa. Toi niin kuin toi ajatus pelottaa mua, että aloittaa nollasta. Ja se myös meinaa sitä, jos lähtee opiskelemaan tavoitteena uusi ala, niin se meinaa sitä, että luovuttaa täysin sen suhteen, minkä on aloittanut. Täällä on aika kylmä. Musta tuntuu, että mun ääni kuulostaa siltä, että mä itken kohta, mutta täällä on vaan kylmä, tää allas on semi-viileä. Mutta musta tuntuisi, että mä luovutan sen suhteen, minkä mä oon aloittanut, ja se tuntuisi musta pahimmalta, niin kuin luovuttaa jonkun asian suhteen, mihin on käyttänyt tuhansia, jos ei kymmeniä tuhansia tunteja tässä vaiheessa. Ja se ajatuksena ees, niin kuin ajatuksen tasolla ees pelottaa. Toivottavasti toi vastasi Kameleontin kysymykseen, siinä oli aika paljon asiaa. Sitten oli yksi kysymys, mikä sai paljon tykkäyksiä toisen videon kommenteissa. Mä ajattelin, että tää on myös hyvä aika kommentoida ja vastata tähän kysymykseen, kun tääkin oli tosi pitkä ja monivaiheinen kysymys. Tää tuli Myykkyliltä. Pari kysymystä liittyen tähän reissaamiseen. Ykkösenä käydään nää yksitellen taas läpi. Miten rahoitat tätä reissua? Aikaisemmilla videoilla sanoit, että oot säästänyt rahaa ja muutit Japaniin nimenomaan sen takia, että eläminen siellä on halvempaa. Kuitenkin itsekin Japanissa reissaajana voin todeta, että asuminen Japanissa on paljon halvempaa, etenkään jos syöt päivittäin ravintoloissa ja kierrät maksullisia nähtävyyksiä turistina. Mä rahoitan tätä mun säästöillä. Mä tein 18-vuotiaasta 22-vuotiaaseen töitä. Olin eri työpaikoissa ja mun isoimmat kulut oli vuokra, asuminen, sitten ruoka ja salijäsenyys. Mä en tehnyt mitään. Mun sosiaalinen elämä oli nolla. Mä en tehnyt yhtään mitään, ei ollut mitään lomia, mä olin koko ajan töissä. Totta kai lomia oli jonkun verran, mutta en käynyt ulkomailla lomailemassa ja käyttämässä rahaa tommoseen. Niin siinä 4 vuodessa säästää aika paljon rahaa, yllättävän paljon rahaa, ihan mikä tahansa työ se olisi. Ja sen takia mulla on yhä aika paljon säästöjä, jonkun verran säästöjä, paljon on suhteellista. Niin sillä rahoitetaan tähän mennessä. Totta kai sitä tukee myös, kun te katsotte näitä videoita ja tykkäätte näistä videoista. Niin pistä tykkäys tähän videoon, niin siitä tulee jonkun verran kuukaudessa, mutta ei se rehellisesti sanottuna kata oikeastaan niitä kuluja, mutta se auttaa, se tukee sitä rahaa, niitä säästöjä, mitä mulla on jo tähän mennessä. Ja oot ihan oikeassa, että Japanissa on ollut paljon kalliimpaa täällä elää tähän mennessä, kun mä oon koko ajan liikenteessä ja katsomassa paikkoja kuin Suomessa. Mutta Suomessa, kun mä asuin vuokralla, mun meni vuokraan sähkö plus vesi noin 260 €, ruokaan sanotaan 300–400 €, sitten salijäsenyys ja tämmöiset perusmenot, niin se on about, mitä mä nyt heitän, 1000–2300 € kuukaudessa. Ja täällä ollessa, mä oon nyt ollut tasan 2 kuukautta tätä kuvatessa, täällä ollessa mä oon käyttänyt 3400 € 2 kuukaudessa, mikä on 1700 €, eli noin ei nyt ole tarkka summa, mutta joku 400–500 € enemmän kuin mitä mä olisin käyttänyt Suomessa ollessa. Ja samassa ajassa sillä 500 € käytännössä mä oon kokenut niin paljon, mä oon nähnyt niin paljon maailmaa, mä oon tavannut niin paljon uusia ihmisiä. Ja mun mielestä se on ollut worthy, koska mä olisin kotona, tähän mennessä mä oon ollut 2 kuukautta Suomessa. Mä olisin vaan istunut kotona, kuvannut samanlaisia videoita, mitä mä oon tähänkin mennessä kuvannut ja pelannut Marvel Rivalsia ja nämä kaikki kokemukset, mitä mä oon tähän mennessä kokenut, olisi jäänyt välistä. Kaikki ihmiset, joita mä oon tähän mennessä tavannut, en olisi tavannut. Kaikki ruuat, kaikki. Niin se mun mielestä 500 € kuukaudessa ei ole paljon ekstraa siihen päälle. Ja se totta kai riippuu, miten sä itse käytät rahaa. Meitä on yöpynyt aika halvoissa paikoissa. Tää on kallein, missä nyt on. Tai kalleimmasta päästä joku 55 € yö. Niin se riippuu niin paljon, miten sä itse matkustat ja missä sä yövyt ja miten sä päätät elää täällä Japanissa ollessa. Et mulle ei ole mennyt mun mielestä niin paljon rahaa, mitä mä ajattelin alun perin, että mulla menisi. Mutta sitten kun mä lähden Tokioon, Tokio on sitten mun vikakohde, niin siellä tulee ehdottomasti menemään just eniten rahaa. Ja se asuminen siellä tulee varmasti olemaan, voisin kuvitella, että menee 2000 € kuukaudessa asumiseen ja ruokaan helposti. Kakkoskysymys, ajatko asua kiertää ainoastaan Japania vai ajatko jossain vaiheessa siirtyä muihin maihin? Jos et, minkälainen oli muuttoprosessi Japaniin, viisumit ja muut paperihommat? Lisäksi eikö japanin kieltä olisi hyvä opiskella pitkäaikaisen asumisen helpottamiseksi? Mä nyt teen paljastuksen, mä en sanonut tätä vielä missään videolla. Ainakaan muistaakseni.
Mutta mulla on tosiaan turistiviisumi. Eli turistiviisumi meinaa sitä, että voi olla maksimissaan 3 kuukautta Japanissa. Ja tällä hetkellä mulla on noin kuukausi jäljellä. Just on ollut 2 kuukautta, niin kuin sanoin aikaisemmin. Niin näillä näkymin olisi sikasiistiä matkustaa muihin maihin. Mutta se riippuu sitten kuukauden päästä, paljonko meikällä on rahaa jäljellä. Koska jos mulla on, tiedättekö, 500 €, niin se 500 € menee lentolippuihin Suomeen. Jos mulla on 5000 €, niin sitten mä voin matkustaa vaikka ja mihin. Mutta se riippuu tosi paljon siitä tilanteesta, missä mä oon tarkalleen kuukauden päästä. Ja toi on yksi asia, mikä on tosi paljon stressannut, että mä en yhtään tiedä, missä mä oon 2 kuukauden, edes kuukauden päästä tarkalleen. Niin mulla ei ole mitään tietoa ja se on tosi pelottavaa tällä hetkellä. Mut ei ole niin mitään viisumeita, tuli vaan spontaanisti ilman papereita, koska turistiviisumia varten ei tarvii mitään papereita, pitää vaan ilmestyä paikalle. Se laitoi, että eikö japanin kieltä olisi hyvä opiskella pitkäaikaisen asumisen helpottamiseksi. Ois, mutta sehän se onkin, että mä en asu pitkään täällä. Mutta mä oon yrittänyt opiskella japania, mutta se on tosi vaikea kieli. Varsinkin ne tekstit, niin kuin non-haastavia, mitkäköhän niiden nimet nyt oli, en edes muista sitä. Se on jo niin kuin hyvä alku. Mutta se on niin kuin tosi haastava kieli. Puhuminen on mun mielestä paljon helpompaa kuin itse lukeminen ja kirjoittaminen. Huomattavasti helpompaa. Mutta se on tosi aikaa vievää lähteä opiskelemaan uutta kieltä. Ja tällä hetkellä musta tuntuu, että aina kun mulla on mahdollisuus niin istua useammaksi tunniksi koneen ääreen, niin se aika menee editoidessa. Se menee niin kuin täysin aika lailla siihen näiden YouTube-videoiden editoimiseen ja TikTok-videoiden editoimiseen. Niin se on tosi haastavaa tavallaan löytää aikaa kaiken sen nähtävyyksien näkemisen ja matkustamisen ohella ja editoinnin ohella vielä niin kuin alkaa opiskelemaan. Totta kai pystyisi laittamaan jonkun videon päälle, missä puhutaan japania ja sitä kautta oppia, mutta jotenkin vaan mä oon laiska. Niin kuin siinä tuli niin kuin rehellisyys, että sehän onkin, että se on vaikeeta, se on rankkaa, sen takia se ei ole kivaa ja mä oon myös laiska ihminen, mutta mä haluaisin oppia japania, se kuulostaa niin siistiltä ja olisi kiva niin kuin osata muitakin kieliä kuin suomea ja englantia, en osaa edes ruotsia. 3. kysymys, hieman sivuten ensimmäistä kysymystä, kuinka kestävällä pohjalla tällainen elämäntyyli on? Tää jatkuu tää kysymys, vastataan yksitellen noihin kysymyksiin, niin monta kysymystä. Mun mielestä on niin kestävällä pohjalla, mitä mun säästöt tällä hetkellä sallii. Sehän se on ratkaiseva tekijä. Sitten kun säästöt loppuu, niin loppuu se elämäntyylikin. Ja mua ei haittaa palata Suomeen kesäksi. Mutta sitten kun kesä on ohi, niin mä en haluaisi olla Suomessa, mutta katsotaan sitten, kun aika koittaa. Mitkä on sun suunnitelmat pitkällä aikavälillä, esimerkiksi just taloudellisuuden suhteen? Tällä hetkellä ei ole suunnitelmia. Niin kuin sehän on se pelottava juttu, että tällä hetkellä ei ole mitään suunnitelmia. Mut joo, mennään päivä kerrallaan, niin kuin Lasse sanoo, eletään hetkessä. Tai ainakin mä yritän elää hetkessä, se on aika haastavaa, kun ei tiedä, että onko 2 kuukauden päästä rahaa yhtään mihinkään vai ei. Sitten oli vielä, jos aiot Japaniin jäädä, eikö olisi halvempaa ja järkevämpää asettua aloilleen ja keskittyä esim. Treenaamisen sisällön tuotantoon. Ohessa voisit sitten vaikka viikonloppuisin tai lomilla tutkia japania, etkä kuluttaisi kaikkea nähtävää hetkessä loppuun. Jos mä olisin täällä pitkään, niin kun, jos mä olisin täällä vuoden, silloin mä tekisin just tollain, toi olisi se plääni. Mut se, koska mä oon vaan 3 kuukautta, niin en mä pysty just ottaa ihan tosi rennosti, koska sit jää kaikki nähtävyydet näkemättä. Ja toi, että sanoit, että eikö olisi helpompi asettua aloilleen ja keskittyä treenaamisen sisällön tuotantoon, niin sehän se olisi tavallaan unelma, että pystyisi vaan tehdä sisältöä, treenailla, elää ja kuvata sitä omaa elämää tällä Japanissa tai ihan mistä tahansa päin maailmaa. Jotenkin se tunne, että se ei ole onnistunut Suomessakaan, niin miksi se tavallaan onnistuisi, tiedättekö, Japanissakaan. Jotenkin se itsevarmuus on tässä vuosien varrella kadonnut, se intohimo myös osittain. Mulla ei ole minkäänlaista intohimoa tällä hetkellä tehdä TikTok-videoita, mä vihaan. Okei, viha on vahva sana. Mä en tykkää, jos mulla on tosi hyvä idea, jos mä oon tosi tyytyväinen siihen, mitä mä oon kuvannut, silloin mä oon ihan innoissani editoimassa TikTok-videoa. Mä vihaan kuvata semmosia massa-TikTokkeja, että pitää olla sellainen, tänään me ollaan Japanissa ja nyt te rakastutte tähän ruokaan. Niinku tommosia feikki-kontenttia on kännykkäkastu. Niinku että sä huudat siinä videolla tai sit se alkaa jollain pommilla, että vau, tää japanilainen safka on maailman parasta. Niinku mä vihaan niin feikkiä kontenttia. Suomi TikTok, ei vaan Suomi, maailman TikTok-kanavat on niin feikkejä. Suomessakin on niin monta feikkitiliä. Niin kun sä katsot jonkun videon, TikTok-videon, ja äijä
tai nainen on siinä ihan miten vaan tosi semmonen iloinen, tai sillä on tietty äänensävy. Sä tapaat sen oikeassa elämässä, ja se tyyppi on ihan normaali äijä. Ei se ole iloinen kuin mikä. Sen äänensävy on ihan normaali. Se on niin outoa musta. Okei, raha puhuu. Raha on tärkeää. Mut musta on rankkaa esittää jotain, mitä mä oon. Mitä mä en oo siis. Videolla. Ihan vaan sen takia mä saan näkyvyyttä. Koska sehän ei oo minä. Mä en ikinä siinä vaiheessa näytä omaa itseäni. Mä feikkaan kokonaan mun persoonallisuuden, näkyvyyden, rahan, cloudin, ihmisten takia, että mä saan jotain hyötyä siitä. Ja mä itse oon aina kokenut, että mä haluan olla mahdollisimman aito somessa, sitä mä oon ollutkin. Ainakin koen, että mä oon tähän mennessä ollut, vaikka on monia asioita mun omassa persoonallisuudessa elämässä, mistä mä en tykkää puhua, olla avoin niistä. Mä haluan siltä olla mahdollisimman aito ja rehellinen, ja mä en tykkää feikata minkäänlaista sisältöä. Mihinköhän mä vastasin? Nyt mä aloin eikö niin, me puhuttiin siitä, että eikö se olisi just siis tavoite asettua aloilleen ja tehdä treenaamista ja sisältöä. Niin mun mielestä se on aika rankkaa. Mä nyt aloin jäppäämään ja ränttäämään jostain ihan muusta. Tää vesi on aika kylmä ja teen nopean tanssin, että pysyy lämpimänä. Mut joo, toivottavasti toi vastas Myykkylin kysymykseen. Mun mielestä tossa oli kaikki tykätyimmät kysymykset tosta videolta. Ja tavallaan ne tärkeimmät kysymykset. Totta kai siellä oli jotain kysymyksiä, että mikä on sun bodycount ja tommosta, ja en jaksa vastata niihin. Mutta kiitos kaikille, jotka katsoi tämän videon ja kommentoi varsinkin siihen ekaan videoon, miksi lähdin Japanin videoon. Siinä oli niin kivoja kommentteja. Se tuntui jotenkin, koska mua stressasi silloin julkaista se video. Niin kuin oikeasti stressasi ja mietitytti julkaista se video. Niin kun siellä oli täynnä mukavia kommentteja, niin se tuntui tosi hyvältä ja rentouttavalta. Ja se niin kuin auttoi oikeasti aika paljon silloin, kun mä sen julkaisin. Niitä oli mukava lukea. Niin jos te haluatte nähdä toisen Q&A-videon, tässä oli kuukausi välissä, kun mä lupasin kuvaa tän, mutta jos te haluatte nähdä toisen videon, niin sovitaan vaikka, ei nyt kauhea, joku 300 tykkäisi tähän videoon, ja sit kommentoikaa alas teidän kysymyksiin, niin mä otan sieltä jonkun 10-20 parasta kautta tykätyntä kysymystä ja vastailen niihin. Ja tällä kertaa sovitaan sen sijaan, että menee kuukausi, että mä vastaan teidän kysymykseen, niin mä voin vastata vaikka jo 2 viikon sisään, ehkä jo viikon sisään, riippuu milloin mä tämän videon julkaisen. Pitää katsoa sitä sitten aikataulullisesti, mutta toivottavasti mä nyt vastasin kaikkiin noihin kysymyksiin. Mä oon vähän semmonen, että mä välillä kiertelen ja kaartelen aidan yli ja sen ali noissa asioissa. Mut joo, meikäläinen lopettaa tämän videon tähän. Uskokaa itteenne, niin voitte saavuttaa mitä vaan. Let's go!